Kyllä. Tervetuloa. Oletko valmis opiskelemaan? Oletko valmis opiskelemaan? Joo, kyllä. Kyllä, joo, olen valmis. Hyvä. Miltä sinusta tuntuu juuri nyt, Kastan? Miltä sinusta tuntuu juuri nyt? Nor, Kastan? Joo. Joo. Miltä sinusta tuntuu, Nor? Iloinen. Okei. Sua naurattaa. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Ehkä hymyilyttää. On, joo. Okei, no niin. Joo, mä oon iloinen, kyllä. Miksi sä oot iloinen? Miksi? Koska minä tykkään sinusta, ensimmäinen. Kiitos. Joo, ja... kiitos. Ja nyt minä menen laboratorista. Okay. Ja näyttää on terve, on kaikki on hyvin, kaikki on normaalisti. Joo. Oletko tehnyt koronatestin? Ei koronatesti, ei. Okei. Okay. No niin. Kyllä, koska viime kuussa, ei kun tässä kuussa mä tein koronatestin. Ah. Joo, ja ei kun negatiivinen, kaikki on hyvin. Kyllä, kyllä. Hyvä. Joo. Pelottaako sua korona? On, totta kai. Pelottaa ei minun, mutta lapset. Okei. Lapsia pelottaa, tai siis sua pelottaa, että jos sun lapsi tulee sairaaksi. Joo, joo. Joo. Joo, kyllä. En tykkää, jos lapset on sairasta, en tykkää. Hyvä. Kyllä. Joo, mua huolestuttaa, mua pelottaa koronatilanne maailmassa, Suomessa, jo kaikkialla, kyllä. Okei, hyvä. No entä sitten Salh, miltä susta tuntuu juuri nyt? Miltä sinusta tuntuu? Oletko surullinen? Oletko iloinen? Yleinen. Iloinen. Naurattaako sua nyt? Joo, joo, totta kai. Miksi? Joo, olen iloinen, koska minun vaimo on syntynyt eilen. Okei. Lapsuuden. No niin, onnea. Kiitos. Paljon onnea teille, koko kiitos, perheelle. Kiitos. Okei. Oliko poika vai tyttö? Tyttö. No niin, tyttö, pikkuinen. Kyllä, okei, hyvä. Okay. Totta kai sä oot iloinen, joo. Joo, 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 liian. Liian iloinen, kyllä. Joo, joo. Joo, hyvä, kiitoksia. Ludmila, kiitos. Ihan kohta jo me opiskellaan. Ludmila, moi. Miltä susta tuntuu? Moi. Minäkin sama, iloinen. Joo. Tänään. Naurattaako sua? Joo. Naurattaa. Miksi? Onko vauva syntynyt? Ei. Ei. Ei? Tosi, mä oon tosi iloinen. Okei. Okay. To see you. Ahaa, okei. Okay. Koska... No niin, koska sä tulit tänne jo. Tulin sä... tänään opiskelemaan suomen kieli. Sitten mä oon iloinen. Kyllä, joo. Ja näen sinut. Joo. Näen, joo, näen sinut, kyllä. Ludmila, voisitko sä lukea nyt nämä kaikki? Nämä kaikki, luetka. Okei. Okay. Minua ujosta hävettää. Minua huolestuttaa, pelottaa. Minua surretta, itkettää, masentaa, harmittaa. Minua ärsytä, suututta, viittuta. Minua hymyilyttää, naurata, miellyttää. Minua paleltaa, janottaa, haukota, aivustuta. Minua hengästyttää, isatta. Kyllä, okei. Okay. Ymmärrättekö kaikki? Nämä. Itkettää, masentaa, Nor, Sal. Joo, kyllä mä ymmärrän kaikki. Joo, kyllä. Kyllä, hyvä. Okei. Okay.
Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa pissata. Joo, jos sä haluat pissata. Menet vessaan. Okei, okay, kyllä. Joo. Okay, ja sitten olisi vielä kakattaa. Joo. Minua pissattaa tai minua kakattaa. Joo. Anteeksi, mä en kyllä muista huolestuttaa. Huolestuttaa. No esimerkiksi englanniksi worry. Ah, okei. Okay. Joo, kun jos vaikka sun lapsi, joka on 12-vuotias ja kello on 11 illalla ja lapsi on jossakin, ei ole kotona vielä ja sua huolestuttaa. Joo, kyllä. No niin, hyvä. Tui, haluatko kysyä? Ymmärrätkö kaikki nämä? Joo, kyllä. No niin, hyvä. Okei. Nyt mikä hengastuta? Mikä hengastuta? Joo, eli tämä. Joo. Kyllä. Sinun henkitys. Joo. Hengastuttaa. Joo. Nyt me harjoitellaan näitä kaikkea. Nyt me harjoitellaan. Joka kerta me tarvitaan kaksi opiskelijaa. Yksi kuva, kaksi opiskelijaa. Toinen opiskelija jatkaa kysymystä. Toinen opiskelija kysyy, miltä sinusta tuntuu, kun? Ja sinä jatkat kysymystä. Sinä kysyt, katsot kuva ja kysyt. Toinen vastaa, miltä sinusta tuntuu, ehkä paleltaa tai itkettää. Joo, ymmärrättekö tehtävän? Kyllä. Kyllä. No. Ludmila ja Nor. Joo. Okei, okay. Kokeillaan nyt. Kuva yksi. Kumpi haluaisi kysyä miltä nyt? No niin, Ludmila. Anteeksi, en muista nimi. Miltä sinusta tuntuu, kun sulla on Janno? Onko Janno? Mm-hmm. Kun sinä haluat Miltä susta tuntuu, kun haluat juoda? Joo. Kyllä, kun sulla on Janno. Kyllä. Kun sulla on Jana. Nor? Joo. Miltä susta tuntuu, kun haluat juoda? Mä menen juon vettä. Kyllä. Ja sitten tuolla on... mitä? Ehkä sua hengästyttää, ehkä sua janot. Rauhoittaa. Sorry? Rauhallinen. Joo, sä oot rauhallinen, kyllä. Joo. Kun sinä haluat juoda, janottaako sinua? Mm-hmm. Janottaako? Joo. Kyllä, joo. Mua janottaa. Mua janottaa. Kyllä, mä menen juomaan vettä. Kyllä. Lämmintä vettä vai kylmää vettä? Kylmää vettä. Okei, okay, hyvä. Hyvä, kiitoksia. Jos, Nor, olet juonut tänään tosi paljon, miltä susta tuntuu? En tykkää. Aina kävi vessassa. Joo, aina menee vessaan, aina menee vessaan. Tulee vessahätänä. Joo, sano. Minua on vessahätänä paljon. On, ja pois on. Aha, minua. Okay. Minua. Vessataa. Vessata paljon. Kyllä. Joo. Miltä susta tuntuu? Hyvä. Miltä susta tuntuu, kun... Sä oot juonut paljon vettä.
Kyllä, mua pisattaa. Joo. Hyvä. Mä kirjoitan. Pisattaa. Kiitoksia. Nyt, Nor, sä kysyt kuva 2. Sä kysyt ja vaikka Salk vastaa. Okei. Miltä susta tuntuu, jos tuli allergia? Mm-hmm. Miltä susta tuntuu? Jos tuli allergia? Tai jos olet allerginen. Jos, mitä sä näet kuvassa? Mille tämä nainen on allerginen? Hänellä on kukkuja. Joo. Kyllä. Jos olet allerginen, no me sanotaan niin, että siitepölylle. Siite. Mitä tarkoittaa? Tämä on vaikea sana. Joo. Kun on kevät. Joo. Ja kukka, kukkii. Ah, okei. Okay, jos tuli kasva. Joo. Joo. Tuo tuli allergia, koska minulla on mieheni, jos tulee kevät, hänellä on allergia. Kyllä, joo. Sinun mies on allerginen siitepölylle. Siitepölylle. Miltä susta on vaikea sana. Vaikea sana, kyllä. Joo. Salh, mitä vastaat? Miltä susta tuntuu? Miltä susta tuntuu, jos olet allerginen? Onko Salh täällä? Kastan. Twin. Ei kun Twi, sori. Kuka vastaa? Miltä susta tuntuu, jos olet? Arsuttaa ja aivasta. Aivastuttaa. Joo, aivastuttaa. Joo. Eli aivastuttaa ja... Oliko ärsyttää? Joo, ärsyttää. Okei, no niin. Kyllä. Joo, eli aivastuttaa sana. Mun aivastuttaa. Minua. Minua aivastuttaa. Aivastuttaa ja ärsyttää. Ja ärsyttää, joo. Kyllä, Twi sanoi ja ärsyttää. Joo. Hyvä, okei. Okay. Hyvä, nyt vaikka Twi. Sinun vuoro, kuva 3, kysy esimerkiksi Ludmilalta. Aivastusta ja yskän, se on sana. Kastan on täällä. Aivastusta ja yskän, se on sana. Ei, yskittää. Yskittää. Ah, joo, kyllä. Joo. Joo. Ja aivastuttaa. Aako, kyllä. Kyllä. Okei, okay. No niin. Twi, voisitko kysyä nyt? Miltä sinusta tuntuu, jos sinä on muhemmin kokosta? Okei. Okay. Miltä susta tuntuu, jos olet myöhässä? Muhassa. Joo, jos olet myöhässä. Palaverista, oliko palaveri? Joo, palaverista. Kokousta. Kyllä. Minua on nolotta. Kokouksesta. Kokous. Joo. Kokouksesta. Tai palaverista, mä sanoisin. Palaverista, jos olet myöhässä. Palaverista. Joo. Miltä? Ludmila? Minua on nolotta. Onko nolottaa? Joo, nolottaa. Nolottaa, kun nolottaa. Myöhäs. Kyllä. Myöhäs. Joo. Oletko aina ajoissa? Hävettä. Okei. Okay. Mua nolottaa ja hävettää. Kyllä. Miksi, Ludmila? Koska mä oon myöhästin. Kyllä. Kokouksesta. Joo, myöhästyin. Myöhästyin. Kokouksesta, palaverista, kyllä. Myöhästyin, kyllä. Joo, koska myöhästyin.
Okei. Jos tämä on kerrostalo kuvassa, kerrostalo ja minä kävelen, koska hissi ei toimi. Nyt, Ludmila, tee kysymys. Miltä susta tuntuu? Miltä susta tuntuu, jos tarvitaan mennä portaita. Täytyy mennä portaita ylös. Ja ylös, joo. Joo, kyllä. Yhdessä kerros. Tai ehkä voi ottaa toisen kerrokseen. Okei. Miltä susta tuntuu, jos kävelet portaita ylös? Tai sitten miltä susta tuntuu, kun nouset? Hissi ei toimi, kyllä. Joo, kun hissi, kiitoksia, kun hissi ei toimi ja nouset. Porta. Esimerkiksi viidenteen kerrokseen kävellen. Hissi ei toimi. Joo. Ja nouset viisi. Joo, viidennestä kerroksessa. Kyllä, kerrokseen kävellen. No niin, miltä tuntuu? Hissi ei toimi ja sä kävelet portaita ylös. Miltä tuntuu? Pieni hetki, tämä on hyvä sana. Väsyttää. Väsyttää. Okei, hyvä. Hingastutta, muun hingastutta. Minua hingastutta. Kyllä, hengästyttää, joo. Kiitoksia, kyllä. Minua hengästyttää ja väsyttää. Joo, väsyttää. Kyllä. Joo, koska mä en harrasta liikuntaa. Olen laiska. Nainen, en käy kuntosalilla. Tai siis mutta mä en ole. Mutta kotona on. Onko sulla kuntosali kotona? Joo, minulla on kuntopyörä ja matto. Juoksumatta. Joo, minä tykkään tykkään kävelemisestä ja. Okei. Joo. Okei, eli sua ei hengästytä. Ei. Joo. No niin. Negatiivinen nyt. Mua ei. Kato, mä kirjoitan. Mua ei hengästytä. Ei. Ei hengästytä. Ei väsytä. Joo, kyllä. Hyvä. Ei väsytä. Kyllä. Kiitoksia. Nyt seuraava. Syksy tuli. Tykkäättekö syksystä? Joo, minä tykkään. Mä en tykkää. Miksi sä tykkäät siitä? Koska puu on kaikki värit on kaunis ja satavitta on minä tykkään satavista. No niin. Joo. Sä tykkäät vesisateista. Joo, vesisateista. Kyllä. Ja sitten kaikki puut ovat värikkäitä. Joo. Ja rattialla kaikki. En muista. Lehtiä vai mitä? Joo, lehtiä. No niin, maassa. Kippulehti. Joo. Ei lattialla, ei kotona. Joo. Ei kotona. Mutta joo. Maassa, ulkona. Joo. Mm-hmm. Joo. Kyllä, on paljon myös värikkäitä. Joo. Lehtiä, oransseja, punaisia, ehkä vihreitä ja ruskeita, kyllä. Joo, mutta ei kaikki tykkää. Joo, kyllä. Ei. Kuka ei tykkää? Kuka? Minä. No niin, Salh ei tykkää. Nyt, joo. Vaikka Gaston, sinä kysyt,
Salh vastaa? Kastan. Kysypä. Miltä susta tuntuu? Miltä susta tuntuu, kun tulee syksy? Kyllä, kun tulee syksy. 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 Joo. Syksy. Hyvä. Salh, miltä susta tuntuu? Joo, millä minua on. On, pois. Pois, on. Pois. Joo. Okay. Minua. Hyvä. Tuule ja kaikki lehti putoa. Kyllä, joo. Entä? Ja joskus on fiilis. Kyllä. Kyllä, kato. Entä sun fiilis? Fiilis. Joo, esimerkiksi ehkä sua masentaa, joo, ehkä sua surettaa, olet surullinen. Joo, eikä. Mitä? Ehkä sua vituttaa. Nauha tulee. Nuha. Okei, okay. Joo. Eli miltä susta tuntuu? Harmittaako? Joo, harmittaa pieniä ehkä. Okei. Okay. Masentaako? Depressio? Ei? Jaa, joskus. Joo, joskus. Okei. Okay. Ehkä itkettää. Itketkö joskus, kun syksy tulee? Ei. Okei, okei. Minua masentaa joskus, kyllä. Joskus minua harmittaa. Harmittaa. Miksi? Miksi sinua harmittaa? Syksy tulee, okei. Okay. Miksi harmittaa? Salh. Miksi olet surullinen? Miksi sua surettaa? Joo. Tuuli tulee eikä pimiä, ei ole aurinko paistaa. Joo. Tuulee. Ja. Kyllä. Kaikille putoaa matala. Kyllä, kyllä. Tuulee, aurinko ei paista, on pimeä. Joo. On pimeä ulkona. Kyllä. Ja sitten ei ole lehtiä. Joo, ei ole hyvin liikkua. Tai siis kaikki lehdet on maassa. Ja, joo, okei. Okay. Ja mitä sä teet, kun sua masentaa? Mitä tehdä? Mistä apua? Salh? Joo, eikä jää kotona. Okei, okay. Joo, kotona. Ehkä sun vaimo auttaa joo, sua. Joo. Sun lapsi. Kyllä. Joo. Kyllä. Eikä ennen minä sanoin, eikä lapsi ei ole eilen syntynyt, eikä eilen 2 kuukautta hänellä on. Mulla on iso juhla eilen. Okei, okay. Lapsi on 2 kuukautta. 2 kuukautta, joo. Joo. Sun lapsi, vauva, täytti eilen 2 kuukautta. Kyllä. Kyllä, ja syntyi 2 kuukautta sitten. Kyllä, joo. Okei. Minä eilen minun lapsi on syntynyt. Okei, okei. Paljon onnea. Kiitos, kyllä. Ja nyt negatiivinen. Minua ei. Mitä? Ei. Syksy tulee. Ei maines. Masentia. Ei harmita. Okei, okei. Okay. Joo. Minua ei masenta. Hyvä. Ei masenta. Ei harmita. Harmita. Kyllä. Hyvä. Ei masentaa, ei harmita. Surettaa. Ei suretta. Ei suretta. Ei suretta. Minulla on 3 lasta, ei suretta aina tavallisesti. Mä herään 7:00 ja teen ruokaa ja sitten vein lapset ja sitten hain lapset. Tuli kyllä 8:00 ja sitten nukku. Okei. Eli sulla ei ole aikaa olla joo, surullinen. On, on. Kyllä. Ja minulla on vauva, on tosi pieni. Joo. Minkä ikäinen sun vauva? 11 kuukautta. Okei, okay, 11 kuukautta. Kohta 1 vuosi. Joo, joo. Kohta joo. Joo. No niin, ensi kuussa hänellä on sun tumaa vaiva. Joo, joo.
Kyllä. Mulla ei ole aikaa olla surullinen. Hyvä. Kyllä. Joo. Mullakin on 3 lasta, mutta vanhin tyttö on 15, sitten toinen tyttö on 12 ja poikani on 7 Hyvä. Vuotta. Joo. Kaikki on koululaisia. Kyllä. Mm-hmm. Okei. Nyt seuraava palaveri. Kokous, palaveri. Nyt kuka kysyy? Ehkä Tui, kysytkö ja Nor vastaa. Miltä susta tuntuu just kokous eistä pitkää? Okei. Miltä susta tuntuu, kun kokous kestää pitkään? Ilalla. Joo. Kun kokous on illalla, okei, on illalla ja se kestää pitkään, 3 tuntia. Joo. No niin. Nor, miltä tuntuu? En tiedä. Huolellisesti? Mitä? Kato. Huolestua? Huolestuttaa, onko? Joo, ja pelottaa, koska mä... Miksi? Koska minulla ei ole autoa. Okei. Ja joo. Ulkona on pimeä. Miten joo. Sä pääset kotiin? Joo, en jaksa. Ei. Joo. Hyvä. No niin. Mä kirjoitan. Minua huolestua. Minua huolestua. Ja pelottaa. Kyllä. Mä ajattelin, mitä tekee kotona vauva ja lapset. Ja minulla ei ole autoa. Joo, koska ajattelen sitä. En pysty meni kotiin myöhään. Joo. Myöhässä. Siis ajattelen lapsia, sä voit sanoa. Joo, joo. Ajattelen lapsia. Kyllä. Mitä tekevät kotona? Joo. Meneen nukkumaan. Kyllä. Mitä he tekee, tai ne tekee, he tekevät kyllä kaikki oikein. Mm-hmm. Joo. Mitä he tekevät kotona ilman äitiä? Joo, ilman äitiä. Kyllä. Joo. Ja sitten auto, puhu lisää. Joo, ja minulla ei ole autoa, en pysty meneen kotona myöhässä. Joo. Joo, mulla ei ole autoa. En jaksa tai en pysty, mitä on parempi? En pysty mitä tekemään? En tai pysty menen kotiin. Tai en jaksa. Ei. En tiedä, miten en pääsen kotiin. Okay. Joo. Okei. Okay. En tiedä, miten pääsen kotiin. Kyllä, en tiedä, miten tai millä pääsen kotiin. Joo, ehkä mä soitan kaveri tai kyllä. Täksillä. Joo, ehkä, mutta tällä hetkellä sua pelottaa. Joo, ulkona on pimeä ja huolestuttaa. Kyllä, kiitos. Nyt, Nor, sinä kysyt seuraava. Hei, kato, jos... joku jatkuvasti tai koko ajan käyttää sun hammasharjaa sun puolissa. Miltä tuntuu? Miltä susta tuntuu? Minä vastaan? Joo, vastaan. Vaikka okay. Sä. Vain kysy tai vastaa? Eikö, mä voin kysyä nyt sinulta ja sä vastaat. Miltä susta tuntuu, kun joku käyttää? Käyttää hammasharja? Sinun hammasharja. Joo. En tiedä, mikä sano. Mikä sano on hyvä? No, ehkä joku Salh, Gastan, Tui, Ludmila. Miltä tuntuu? Vituttaa. Ludmila sanoi, minua vituttaa. Okei.
Hyvä. Gaston. Miltä susta tuntuu? Iloinen. Vituttaa, kun sinä puhut, kun kiroilet. Aa, puhut jo. Pahoja sanoja. Ärsyttää. Joo, ärsyttää. Tämä ärsyttää. Kyllä. Kyllä. Minua ärsyttää. Hyvä. Vielä. Gaston. Iloinen. No, miksi? Koska on kiva. Ei. Ei kiva. Kaikki tämän miehen bakteerit tulee sinun suuhun. Hyi. Tätä tulee pois. Joo. Minua raivostuttaa. Olen tosi vihainen. Raivostuttaa. Ludmila, puhu vaan. Joo, raivostuttaa. Raivostuttaa, kyllä. Raivostuttaa. Olen tosi, tosi vihainen. Joo. Mitä sä sanot miehille, Ludmila? Mitä sanot? Älä ottaa minus hamasharjaa. Joo. Tai nyt sinun täytyy ostaa mulle uusi hamasharja. Kyllä, kyllä, joo. Nyt sä menet kauppaan ja ostat mulle uuden hammasharjan heti. Kyllä, joo. Miltä susta tuntuu, kun sinun lapsi laita sinut hammasharja unitas? Se on vessanpönttöön. Vessanpönttö. Joo. Kyllä, raivostuttaa. Raivostuttaa, olen tosi vihainen, kyllä. Mutta mä en tee, mä puhun sitten lasten kanssa tai joo. Lapsen kanssa. Joo, en tee yhtä mitään. Joo, pahaa. Okei, kyllä. Mutta fiilis, joo, tunne, fiilis on tämä. Joo, raivostuttaa, kyllä. Seuraava. Nyt, onko Twi täällä? Twi, oletko joo. Täällä? Joo. Kysy ja Gaston vastaa. Miltä susta tuntuu, kun käydä hammasta lääkärissä? Kyllä, kyllä. Kun käyt? Käyt. Joo, kun käyt hammasta. Hamas lääkärissä. Kyllä. Gaston, miltä susta tuntuu? Pelottaako? Tuntuu pelottaa. Joo, milloin viimeksi sä olit? Se on sitten yksi kuukausi sitten. Joo, kyllä, justi. Okei. Nyt sä tiedät, miksi mä oon iloinen kuin hamas lääkäri, koska mä en halua. Kyllä. Joo. Miksi sua pelottaa? Sä oot mies. Miksi pelottaa? Koska mä en tykkää, koska mä en jo vähän kipeä. Okei. Kyllä. Eli ja sitten yksi kerta per vuosi tarkistaa. No niin. Joo. Käyt hammastarkastuksessa. Joo, kyllä. Kerran vuodessa. Kerran vuodesta. Kyllä. Okei. Nyt sua ei pelota. Nyt kaikki on hyvin. Nyt kaikki on hyvin. Nyt sinä et ole hammaslääkärissä onneksi. Okei. Iloinen. Gaston, nyt on sinun vuoro. Miltä susta tuntuu? Tee kysymys. Tämä on korona. Mitä sinä tuntuu? Joo. Miltä sinusta tuntuu, kun tuli korona? No ei, ei. Do you speak English? Sorry. Yes. Okay. Like when everywhere, for example, when everywhere corona, how to say? Suomeksi. Everywhere. When kokossa. Koko. Kaikkialla. Kaikkialla. Joo. Kaikkialla. Joo. Kaikkialla. Joo. Joka paikka. Joka kyllä. Paikka. Okei. Okay. On.
korona. On korona. Keneltä sä kysyt? Ehkä Salh haluaisi vastata. Tai kuka? Miltä susta tuntuu, kun kaikkialla on korona? Espanjassa on, Italiassa on, Portugalissa on, Norjassa on, Ruotsissa on, Intiassa on. Kuinka koko maa on kyllä. Korona? Joo. Kyllä. Tällä planeetalla on korona nyt. Miltä tuntuu? Ludmila, Nor, Tui. Minua surittaa. Surettaa? Joo. Joo. Miksi? Koska kaikki on, heillä on koronavirus. Ehkä mä ajattelin, tuli täällä meillä, mitä tekevät, ehkä kuollut, ehkä... Joo. Joo. Kyllä siihen voi kuolla koronaan. Joo. Kyllä. Kaikki asiat. Joo, ja sua surettaa, että mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Joo, future, tulevaisuudessa. Mitä joo, tapahtuu? Mitä tapahtuu, joo. Kyllä, kyllä. Minua surettaa, koska en tiedä. Mitä huomenna? Mitä huomenna oli? Kyllä, kyllä. Joo. Kyllä. Mitä huomenna, joo. Mitä tulevaisuudessa on? Joo, kyllä. Ludmila, miltä susta tuntuu? No, ensimmäinen se on, minua on harmita, koska en voi matkustaa. Kyllä. Mihin? Mihin haluaisit matkustaa? No, Ukrainan tai... Ukraina, kyllä. Joku kumama. Ulkomaille. Ulkomaille. Joo. Ukraina ja ulkomaille, kyllä. Joo. Hyvä. Okei. Kiitos. Sitten entä pelko. Pelottaa. Pelottaa. Okei. Pelottaa. Miksi? Kaupassa, koska kuin kaupassa saa en tiedä, jos on korona, ei korona, mä en tiedä. Se on maski. Kyllä. Ranskaa ja kaikki. Kyllä, koska en voi käydä kaupassa normaalisti. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo. Minua iso pitäisi olla suorittaa. Surettaa. Surettaako? Joo, minua on iso suorittaa. Miksi? Koska kaikki parantensa kotona. Jos kaikki ei ole toissa hyvin, kaikki jää kotona. Jos koko hallitus on koko päivä kokous. Ja esimerkiksi pääministeri, mitä et ajatella vain koko päivä koronatilanteesta? Mitä tehdä? Joo. Joo. Koronatilanteesta, kyllä. Joo. Ei kun ajattelee koronatilannetta. Joo. Joo. Tai ne keskustelee koronatilanteesta. Joo. Että mitä tehdä? Mitä tehdä? Kyllä. Joo, ehkä me pääsemme. Ei kun me voimme matkustaa kyllä, mutta meidän vanhemmat, meidän sukulaiset ei voi tulla tänne. En tiedä sinun sukulaiset, mutta minun sukulaiset ei pääse tänne nyt. Joo, kyllä. Joo, okei. Ja tämä kyllä surettaa ja pelottaa kovasti. Mitä huomenna? Mitä lähitulevaisuudessa tapahtuu? Joo. Okei. No, aamu ja kahvi. Kuka tekee nyt kysymyksen? Miltä? Miltä sinusta? Joo. Miltä sinusta tuntuu, kun herätä aamu ja juon kahvia? Hyvä. Heräät aamulla ja juot kahvia. Keneltä sä kysyt? Keneltä kysyt? Ludmila. Ludmilalta. Joo. En tiedä, mitä mun voi vastata. Piristää kahvi
piristää. Joo, mä ymmärrän, okay. Kysymys, joo. Okei. Okay. No, mä iloinen. Joo. Kato, Ludmilla, sä voit sanoa minua piristää. Piristää. Joo. En ymmärrä tämän piristää. Aamukahvia. Ensin sinä olit väsynyt. Joo, mm-hmm. Mutta juot kahvia ja sulla on energia, koska kahvi piristää. Joo, minua piristää aamukahvi. Ja kahvi auttaa herättää aamulla. Kyllä, kyllä, ja piristää sua. Tai sitten mikä voisi olla, ehkä sua naurattaa, en tiedä. No, ei naurattaa. Minua, minua on maustaa, onko? Maistaa kahvia. Eikö, sä voit sanoa, kahvi maistuu. Maistuu. Joo. Hyvältä. Maistuu. Joo. Joo, maistuu. Kyllä. Aamukahvi. Aamukahvi maistuu tosi hyvältä. Joo, kyllä. Sinä saat energiaa koko päivän. Joo, ja hyvää mieltä, Ludmilla. Kahvi kyllä. Ei auta mulle. Ei, okei. No niin. Kyllä. No ehkä kaksi. No joo, kaksi tai kolme. Tai no niin. Hyvä, okei. Okay. Ludmilla, nyt tee kysymys. Mitä he tekevät? Miltä susta tuntuu? Ehkä, ehkä ne on ulkomailla. Ehkä ne matkustaa. Miltä susta tuntuu? Kun matkustaa? Kun matkustat. Joo. Esimerkiksi kotimaahan voi olla kysymys. Aion. Joo. Keneltä kysyt? Kuka haluaa? Kuka haluaa vastata? Nurbrand. Anteeksi, tästä vaikea nimi. Salh? Nor? Tui? Vastaan. Joo. Nor, ole hyvä. Minua on iloita. Ei, minua naurattaa. Minua naurattaa. Kyllä. Koska mä katson koko perhe. Ja nähty äiti ja isä. Kyllä. Joo. Ja sisko, veli. Joo, koska mä ei katsoa, mä tapaan. Mä tapaan, joo. Joo, tavata, kyllä. Joo. Koska mä tapaan. Perheeni. Kyllä, joo. Joo, hyvä. Ja sua naurattaa totta kai. Joo, kyllä, koska sua ei sureta. En nähnyt. Joo, en ole nähnyt. Mun perhettä. Joo. Pitkä aika. Pitkän aikana. Kyllä. Montako kuukautta? Kolme vuotta. Ai joo, 3 vuotta. Joo. En ole nähnyt mun perhettä 3 vuotta. Missä sun perhe asuu? Irakissa. Irakissa, joo. Kyllä. Voitko sä nyt matkustaa Irakiin? En voi, koska okay. Koronatakia. Joo, joo, kyllä. No, ajattelin tämä kesä, mutta koronatakia on tullut. No ehkä ensi kesänä pääset. Joo, ehkä joo, mutta toivottavasti en korona mene pois. Joo, toivottavasti kyllä. Tai olisi parempi tilanne, koronatilanne ensi kesänä, että voisimme matkustaa sitten. Kyllä, katsotaan. Toivottavasti. Joo. Me kaikki halutaan samaa. Joo. Me haluamme, joo, me halutaan kaikki. Mutta... Kyllä. Joo, okei. Okay. Nyt, Nor, tee kysymys. Vielä 2. Miltä tuntuu? Miltä tuntuu? Kyllä. Miltä tuntuu, jos menet mukilla? Kyllä, kun menet mihin? Mökillä tai metsässä? Möki,
Mökille. Joo. Ei mitään. Mökille. Keneltä kysyt? Nyt kysyin kaikki sanat, koska nyt minulla on äitiysloma. Ja... Joo. Hyvä, että me voimme nyt opiskella yhdessä. Joo. Toivottavasti joka viikko katsotaan. Joo. Okei. Okay. Keneltä sä kysyt? Keneltä? Täällä on Tui. Frank. Onko Frank täällä? Ei Frank, Rant. Frank tai Rant? Ai Rant täällä, okei. Okay. Rant, tervetuloa. Kuuletko? Gaston. Joo, Rant ei kuule. Minä tuntuu on nelinen. Ei minä tuntu, minusta. Ah, minusta, joo. Kyllä. Minusta tuntuu. Tai kun sä menet, onko sulla oma mökki, Kasta? Ei oma, mutta ei mun ystäväni on yksi. Joo, kyllä. Ja mikä fiilis, se kun on... sä olet mökillä? Onnellinen, oleni. Sä oot onnellinen? Joo. Okei, okei. Kun olen mökillä... Olen onnellinen, kyllä. Joo. Ja tämä sana on hyvä. Kastan pieni hetki. Mä nautan sulle ja kaikille. Ootapa. Tämä, kato. Miellyttää. Minua. Miellyttää. Miellyttää, joo. Kyllä. Mä kirjoitan nyt. Miellyttää. Minua miellyttää, kun olen mökillä. Miksi? Mitä sä teet siellä? Koska mä en tuossa. Okei, okay. Joo, mun ei tarvi mennä töihin. Joo, ei tarvi mennä töihin. Hyvä idea. Joo, mun ei tarvi mennä töihin. Joo. Tai kävin saunassa. Kyllä, kyllä. Käyn saunassa. Kuinka monta kertaa? 10 päivässä. Käyn saunassa. Juotteko olutta? En. Joo, en minäkään. En juo. Entä kuka? Grillistä. Grillistä. Vain vähän. Vähän, okei. Okay. Yeah. Joo, Ludmila, kyllä. Käyn saunassa. Juon vähän. Joku teistä juo vähän. Juon vähän olutta. Joo, en minäkään, mutta Gaston esimerkiksi tai vähän. Tai kaksi. Kyllä. Ja kävelin metsään. Joo. Metsässä. Kyllä. Grillaan. Minä mä grillaan. Mm-hmm. Kyllä. Kävelen metsässä. Kalastan. Kalastan, hyvä, kyllä. Ja nukun on rauhallinen. Kyllä, joo. Mä kirjoitan vielä, että nukun pitkään. Kyllä. Joo, nukun pitkään, joo, ja olen rauhallinen, kyllä. Koska mökillä on semmoinen rauhallinen tunnelma. Joo, tunnelma on tosi rauhallinen, kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Vielä yksi kuva. Miltä susta tuntuu, nyt mä kysyn teiltä kaikilta, miltä susta tuntuu, kun joku antaa sulle lahjaksi koiran? En tykkää koirasta. Pieni hetki mä kirjoitan. Miltä susta tuntuu, kun joku antaa sulle lahjaksi? Minua arzotta. Koiran pennon. Tämä on koiran pento. Pieni. Pieni. Joo. Okei. Okay. Nor? Minua arzotta en tykkää koirasta. Okei. Okay. Mä pelottaa. No niin. Minua ärsyttää ja pelottaa. Joo. En tykkää. En tykkää. Koirista, kaikista. Joo. Koirista. Hyvä. Salh?
Onko Salh täällä? Ei? Kastan? Miltä susta tuntuu? Pelko. Minä tuntuu pelko. Mm-hmm. Okay. Koska mä en tiedä, mitä tapahtuu se on kesällä, joo, kuin mä toisa. Okei. Okay. Asutko yksin? Joo, vai... kyllä. Aha, okei. Okay. Eli kun sä mutta oot mä, töissä... Kun mä toisa se on... Mä asun Oulussa, mutta mä toisa Helsingissä, no niin. Kokolassa ja okay, kaikki. Koko... Joo, eli sua sitten huolestuttaa tämä tilanne. Joo, pieni hetki. Kato, ehkä ei pelota. Minua huolestuttaa tilanne, situaatio, koska olen töissä. Missä? Suomessa, mutta Helsingissä kokonaan koko joo, Suomessa. Okei. Okay. Koska se on auto, se on koko Suomessa. Eli sun täytyy matkustaa koko ajan. Kyllä. Joo, joo. Okei. Okay. Koska matkustan työn takia koko ajan. Joo, ja kuka sitten hoitaa tätä jutti koiraa? Jutti. Joo. Kuka hoitaa, kyllä, tätä koiraa. No niin, kyllä. Ja pelottaa esimerkiksi koira voi purra. Ja, kyllä. Joo, voi purra, kyllä. Esimerkiksi mua ei nyt kovin paljon naurata, koska koira puri mun lasta, mun poikaa, heinäkuussa. Uh-huh. Heinäkuussa. Ja mun poika oli sairaalassa ensin Kemissä, sitten Oulussa. Joo, yhden viikon sairaalassa, koska uh-huh, koira puri. Joo. Mitä koira se on? Se oli metsästyskoira. Uh-huh. Metsästyskoira. Joo, joku bakteeri pääsi haavan. Yeah. Haava. Joo, käsi ja haava, kyllä. Se oli tosi syvä, deep. Oh. Joo, okei, okay, semmoista. Kyllä. Ludmila, miltä susta tuntuu? Mä tykän koiran pennusta. Okei. Okay. Mutta, mutta. Mikä sä et ole valmis? Voi sanoa, voi olla vähän ärsyttävää. Aha. Mulle ei tarvita. Okei, okay, mutta voinko tällä... mä sanoa ihmetyttää? Ihmetyttää? No ihmetyttää, koska en tiedä, mitä mä voin tekeä sitten. Kyllä, kyllä. Mulla ei tarvi. Joo, ihmetyttää, kyllä voit sanoa ja ärsyttää tämä lahja. No, ei ärsytä. Ei ärsytä, okei. Okay. Mm. Ihmetyttää. No. Joo. Kyllä. Joo. Koska koiralle tarvitaan, joo, anna paljon aikaa. Sit. Kyllä. Ihmetyttää, joo. Herää aamulla ja mennä ulkona. Kyllä, kyllä. Pitää herätä aamuisen, aikaisin, kyllä, että voi sen, mitä, että koiraa pissattaa. Joo, kun koira kakattaa, sitten tarvitsen poistamaan. Joo, pissattaa ja kakattaa. Ei sinua, koiraa pissattaa. No. Eli et sinä halua pissata. No. Okay. Kun koira haluaa, kyllä, okei, okay, kyllä, joo, pitää hoitaa koiraa, antaa ruokaa, ulkoiluttaa, mitä muuta. Jos vaikka menet Ukrainaan tai lomalle, joo,
sun täytyy sitten etsiä hoitopaikka. Ja sitten eläinlääkäri. Eläinlääkärillä kyllä paljon pitää käydä. Ja, no niin, rokotukset. Rokotukset, ja... No, voi hyvä, okei. Okay. Mä lapsi. Kyllä, kyllä. Meillä on koira, metsästyskoira, mutta onneksi mun mies tekee kaikki asiat. Joo. Mulla on kani. Tiedättekö, mikä eläin? Kani. Jänis? Jänis. Kani, joo. Jänis on metsässä, kotona kani. Kani. Kyllä, joo. Ja mulla on kani ja joka aamu mun pitää vaihtaa vettä tai laittaa sille vettä sitten mitä muuta. Se vessalaatikko, heinä, kyllä. Eli on tosi paljon asioita. Joo, pitää hoitaa, kyllä. No niin, hyvä. Muita en purra. Ei. Joo, se on kiltti, kyllä. Se käyttäytyy nätisti. Hyvä, kiltti, kani. Kyllä, ja mua naurattaa tämä lemmikki, tämä kani. Hyvä. Okei, elikkä siinä kaikki. Paljon kiitoksia. Toivottavasti oli ihan hyvä harjoittelu. Sä vähän harjoittelit noita. Kyllä sanoja, on. Joo, kuten ärsyttää, pelottaa, miellyttää. Joo, kiitoksia. Kiitos teille. Kiitos. Ja nähdään. Kiitos. No, joo. Kiitos. Moi. Kiitos.